Jumalan rauhaa kaikille. Tänään olisi aiheena ja ensimmäisenä aiheena, mistä mä teille saarnaan, niin on evankeliumi Luukkaan mukaan, luku 21, lesken ropo, että Raamattu alkoi puhua mulle ja avautui, että mitä tämä leski teki tässä lesken rovossa, että luetaan tämä kohta tässä ensin, eli luku 21, jakeet 1-4. Ja hän katsahti ja näki rikkainen paneman lahjoja uhriarkkuun. Niin hän näki myös köyhän lesken panemaan siihen 2 ropoa. Silloin hän sanoi, totisesti minä sanon teille, tämä köyhä leski pani enemmän kuin kaikki muut. Sillä kaikki nuo panivat lahjansa liiastaan, mutta tämä pani puutteestaan koko elämisensä, mitä hänellä oli. Aamen. Niin, eli jos tämä leski, niin alkoi puhutella, että hän ei antanut niin ainoastaan koko omaisuuttansa, vaan mitä hänellä oli, vaikka sekin oli paljon. Mutta se ei, antanut, niin kuin, se ei ollut pelkästään siitä, kun mä aina ajatellut, että hän antoi kaikki omaisuutensa ja sitten se on jäänyt niin se funtsiminen siihen. Mutta kun mä aloin tätä tuossa Kelailla rukoille eilen, niin tämä aukesi ihan uudella tavalla. Että se ei antanut tosiaan ainoastaan koko omaisuut uhriksi sinne synagoga uhriarkkuun, sinne rahakeräysarkkuun, vaan tämä kuvaa myös sitä, että herätystä ei voi tulla maahan tai kansakuntaa tai ihmisten sydämeen, jos ei anna ihan kaikkeansa Jumalalle, koko sydäntänsä. Jos jättää pienenkin takaportin sinne, niin mitä ei tapahdu. Tai toinen jalka on maailmassa, toinen jalka on uskovaisena, niin ei yksinkertaisesti voi elää. Toisella puolella sydämessä on vihaa, toisella puolella on rakkautta, toisella puolella katkeruutta. Tämmöistä kahta punnosta Herra vihaa, että ollaan niin 2 puolella. Joko antaa kaikkensa Herralle, ja mä en puhu nyt tuomia hengessä, vaan kaikista rakkaudesta käsi. Koska mä itse puhun hyvin alhaalta käsi, että tämä on auennut mulle itselle tässä ihan lähiaikoina, että jos mä en anna itsestäni Herralle kaikkea, ei Herrakaan voi silloin antaa sellaiseen likaiseen astiaan henkeä, armolahjoa, ei avata sanaa, ei antaa profetoimisen armolahjoa. Ei Herra voi käyttää silloin, se on täysin mahdotonta, jos me edetään 2 puolta. Meidän on Herran armossa mentävä mahdollisimman suoraan, halleluja Herra. Mennä niin suoraan, Isä tietää, että me ei poiketa oikealle eikä vasemmalle, niin kuin sä Herra meitä opetat. Ja sitten tässä vielä tämä kertomuksen jatko-osa tästä rikkaasta, kun oli siis köyhä leski ja sitten oli rikas mies. Niin nyt mennään tähän rikkaaseen mieheen. Kun kertomuksen rikas antoi vaan ylimääräisestä rahasta. Eli hänellä oli muutenkin niin paljon, mistä hän antoi, että hän ei millään tavalla joutunut kärsimään Kristuksen tähden. Hän ei joutunut millään tavalla niin kuin miettimään, että jos mä nyt laitan ton verran rahaa, miten mä pärjään. Pitäisikö, että olisi tarvinnut rukoilla Jumalaa, vaikka jos tulee tiukka paikka. Ja sitten ei ollut kysymys vaan mun mielestä rahasta, tai niin kuin mitä Herra avastaisi, niin pelkästään rahasta, vaan hän ei halunnut antaa itsestään kuin Jumalalle kuin pienen osa. Eli ihan pieni osa itsestään vaan, että ihan vaan liiasta antoi. Eli ihan sama asia, jos me annetaan itsestämme vaan ihan pieni osa, että käydään vaan lauantaisin kirkossa tai sunnuntaisin tai muutaman kerran viikossa seurakunnassa. Sitten tullaan kotiin ja eletään miten tahdotaan, niin se ei vaan pelitä, se ei vaan skulaa tällä tavalla. Vaan meidän on, kuka ei ota joka päivä ristiänsä ja seuraa minua, ei ole sovelias Jumalan valtakuntaa. Ja näin se vaan menee. Tää oli itsellekin kova paikka, kun ymmärsi, että on muoto jumalinen kristitty ja usko karjuutu sen semmoisen niin muotojumalisuuden tähden. Mä jätin takaporttia auki, mä rukoilin, mä paastosin, mä kävin kokouksissa, mä jaoin evankeliumi. Mutta jätin pieniä takaporttia auki ja ajattelin, että ehkä mä annan näistä vähän myöhemmin Jumalalle. Ja 1 ja 2 mä huomasin, että eihän tässä olla enää uskossakaan. Joko me otetaan koko Raamattu kannesta kanteen ja uskotaan se ja hyväksytään mitä siellä on kirjoitettu.
tai sitten me ei olla uskovaisia. Se on vaan kaksi tietä. Jeesuksen, Kristuksen rakkauden tie totuuteen tai saatanan tie kadotukseen. Ei meillä ole muita vaihtoehtoja. Tämä on ihan itse niin kokenut kantapään kautta ja sen takia mä haluan tästä saarnaa tehdäkin, että jos siellä on sellaisia ihmisiä, jotka on samanlaisessa tilassa ja funtsia, että ei tää usko pelitä, ei tää on mua varten, ei tässä ole mitään järkeä, ei Jumala kuule mun rukouksiin. Voi hyvä ihminen, veli tai sisko, älä luovu elävästä Herrasta. Jatka vaan, kyllä se kirkastuu vielä. Usko siihen, se kirkastuu. Se on kirkastunut mullakin. Mä oon aika hyvinkin syvältä noussut. Mä oon menettänyt kaikkea, Herra on nostanut mut uudelleen. Mä en nyt puhu mitään menestysteologiaa, vaan puhun verisestä Jeesuksesta ja Kristuksesta, joka nosti mut, Herra nosti mut armossaan tuomion kuopasta ja saan nykyään elää hyvää elämää ja hyvää uskovaisen miehen elämää, Herra, ja palvella Herran armossa ja palvella elävää Jumalaa. Kiitos siitä. Joo, ja sitten palataan tuohon tekstiin, että Jumala näytti mulle tosiaan Pyhän Hengen kautta, että vielä tässä tämä tosiaan leskenropo tai köyhä ja tämä rikas mies, niin palataan tähän, niin Jumala tosiaan näytti mulle Pyhän Hengen kautta, että tämä ajan kristitty on tuo rikas mies, joka antaa osan muotojumalisuuteen ja tapakristillisyyteen. Eli seurakunta on paikka suurimmaksi osaksi, mihin mennään tapaamaan toisia ihmisiä, juoruamaan toisista, bisnespaikka, miten saataisiin niinku bisnekset pyörimään, semmoinen niinku, mihin tälläydytään ja mennään vaikka minihameissa tai hihattomissa ja saarnaajakin saattaa olla siellä lyhythihaisessa paidassa ja sillä tavalla, että joku voi sanoa, että on lakihenkisyyttä ja kysymys ei nyt ole ainoastaan tästä näkyvimmästä osasta meissä ihmisissä, vaan kysymys myös, ja suurin kysymys on totta kai, mitä meidän sydämessä on. Mutta kyllä se yleensä on sillä tavalla, että sitä, mitä meidän sydämessä on, niin sitä myös suu puhuu ja siltä me myös näytetään. Että tämä Jumalan kunnioitus nykypäivänä, niin se on aika lailla nolla ja unohdettu, kun on kysymys kuitenkin tämän maapallon luojasta, Herrasta, Jeesuksesta, Kristuksesta, Jumalasta. Että on kyllä huolestuttavaa, että missä ajassa me eletään, että me ollaan niin totuttu tähän tapakristillisyyteen. Tänne on vyörynyt idän uskontoa, taikuutta, kaiken maailman saatanallisuutta. Ja me vaan eletään tässä kuplassa ja tapakristillisyydessä. Ja sydän on täynnä muuta, joka tulee tämän maailman Jumalalta eli saatanalta. Eli tämän ajan kristitty on suurimmaksi osaksi valitettavasti tuo rikas mies. Katsotaan vain itseään ja omaa ulkonäköä, rahaa, omaa mainetta, statusta ynnä muuta, minä ajattelu. Missä on se veljen ja sisarien auttaminen, niin puhuu hyvin matalalta. Meillä jokaisella on parannettavaa siinä, mutta missä se on tänä päivänä? Sitä on hyvin vähän. Ja me, ketkä saarnataan, mä en nyt itteeni korota, mä puhun hyvin alhaalta. Todella alhaalta. Ja alhaalta on pelastunutkin, niin se, että jos me ollaan uskossa, niin meillä pitää olla myös niitä tekoja. Pyhä Henki vaikuttaa meissä niitä tekoja, mutta jos me ei rukoilla, niin me ei voida tehdä. Meissä itsessä ei ole rakkautta, sitä ei vaan tule, vaikka me miten teeskenneltäisiin ja yritettäisiin pumpata. Jumalan henki ei tule käskemällä, vaan se tulee rukoilemalla Herraa etsimällä. Ja vielä tähän omaa minä-ajattelua ja rikkauteen, niin rahassa ei sinänsä ole mitään pahaa, jos sillä pyrkii kirkastamaan Jumalan valtakuntaa ja auttamaan vähäosaisia. Leski, orpoi, vähäosaisia, niin kuin Raamattu meitä opettaa. Ei meidän jos meillä on ylimääräistä rahaa, niin ei meidän tarvitse jokaista euroa antaa köyhille ja itse kuolla nälkään menettää meidän omaisuutta. Ei siitä ole kysymys. Vaan jos Jumala puhuu meille sydämen kautta, että seurakunnassa nyt tämä mies tai tämä sisar tarvii apua ja puhuu jollekin ihmiselle, niin monesti me ihmiset niin sivutetaan se asia ja ajatellaan vaan, että ei toi ole Jumalasta, ei ole Jumalasta, vaikka se on aina Jumalasta, kun me tehdään hyvää. Se on aina Jumalasta, kun me tehdään hyvää. Ja sitten kun me saadaan Jumalalta paljon hyvää,
kysyttäisiin ihan rukoille Herralta, mitä sä Herra tahdot, että me tekisimme. Mihin sä haluat, että mä laitan kymmenykset. Se ei ole automaattisesti aina seurakunta, ne voi laittaa seurakuntaa, ei siinä mitään. Mutta mä oon itse nähnyt se asian niin, että ne kymmenykset voi antaa vaikka kadun kulkijalle, jos Herra puhuu niin, että auta tätä ihmistä. Tai mihin vaan Herra haluaa sen rahan sitten. Tai sen ei tarvitse olla edes rahaa, se voi olla myös tekoja, rukousta, ihmisen kuuntelemista, jos ihminen voi huonosti. Kun nykyään se rakkaus on, niin kuin Raamatussa sanotaan, että loppuaikan ihmiset on rakkaudettomia, niin se on todellakin niin. Että ollaan unohdettu se vähäosainen veli ja sisar ja poljettu se loka. Ja siitähän Herra ei pidä. Ja vielä jatketaan sitten tähän, että vielä kun monesti ihmiset sanoo, että seurakunnassa ihmiset on semmoisia tällaisia, mä en arvostele tässä ketään ja enkä seurakuntia enkä ketään, vaan puhuu ihan täysin rakkaudesta totuuteen ja Jeesukseen, niin seurakunnassa ja kirkossa ei ole usko, vaan se usko on meidän sydämessä ja teoissa. Siellä on se usko. Usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanasta, mutta usko ilman tekoja on kuollutta uskoa, joka ei ketään hyödytä. Eli jos sä sanot olevassa uskossa, mutta sä et auta vähäosasta sisarta tai veljeä, niin sä et silloin Jumalan sanan mukaan ole uskossa. Sä et Jumalan sanan mukaan silloin ole uskossa ja sä et silloin näe sitä toisen veljen hätää tai sisarin hätää. Ja jos on sellaista, että ei ole sitä rakkautta, kun itsekin on ollut entinen huippu-urheilija, se oli hyvin itsekästä elämää, niin siinä oli aika paljon sitä minä-ajattelua. Jumala on joutunut todella suuresti särkeä tätä astiaa, että on saanut niin kuin Jumalan armossa kasvaa ja ymmärtää sen, että sinä Herra olet mun kanssa, Herra, ja sä todella muutat mut semmoiseksi Kristuksen kaltaiseksi. Ja sä teet koko ajan uutta. Että jos siellä on semmoinen joku ihminen, joka sanoo, että ei toi ole mahdollista, mä en voi tulla uskoa, kun mulla on sitä ja tätä, niin mä voin sanoa, että se on totta, sä et voikaan tulla uskoon. Mutta Jumalan henki ja Jumala, kun vetää sinua Jeesuksen nimessä, niin silloin kun Jumala kutsuu, hän antaa ja varustaa sulle voiman, että sä voit tulla Jumalan lapseksi. Niin meille luvataan Raamatussa. Jeesuksen Kristuksen nimessä, halleluja. Ja se on niin suurta armoa, kun saa olla uskossa. Että tää oli vaan tämmönen pieni lyhyt saarna tässä, mikä nousi mun sydämelle. Ja mä haluan tähän loppuun vielä sanoa, että sinä ketä kuulit tämän sanan ja kuuntelit, ja jos sä tulit siihen tulokseen, että mua kiinnostaa Jeesus, mä oon miettinyt pitkään, haluanko mä tulla uskoon, ja mä haluan, että elämä muuttuu. Mä en enää jaksa tätä huumeenvetoa, narkkausta, valehtelua, väkivaltaa, lusimista, raha-ahneutta, kylmyyttä läheisiä kohtaan tai ihan mitä vaan sairautta tai ihan mitä vaan sulla on siellä takana, niin yhdyt tähän rukoukseen, mitä mä tässä nyt loppuun rukoilen, niin nyt lähdetään tässä rukoilemaan. Eli Isä Jeesuksen nimessä, Herra. Kiitos Herra, että sä annoit mulle mun sydämelle pyhässä hengessä tämän sanan ja mä sain tämän kertoa eteenpäin, Herra. Sen sanan, jonka sä halusit mun kertovan. Ja kiitos Jeesus, että tällä hetkellä siellä on joku ihminen, joka haluaa pelastua. Kiitos Jeesus Kristus, että sinä olet kuollut keskimmäiselle ristillä minun ja meidän kaikkien syntien tähden. Ja sä annat Herra hänen syntinsä anteeksi ja annat hänelle voiman ja vallan tulla Jumalan lapseksi tässä ja nyt ja jättää sen syntitaakan sinne ja ne saatana repimät arvet, joita hänen sydämessä on, niin sinä puhdistat, Herra, sinut iloöljylläsi, Herra, ja sinun pyhän hengen öljyllä tämän ihmisen ja pelastat tämän ihmisen. Isä Jeesuksen nasarettilaisen nimellä, Sharapa Jesua. Kiitos Jeesus, halleluja, Jeesuksen nimessä. Ja jos siellä on joku, ketä sairastaa, Herra, Jeesuksen Kristuksen nimessä kaikki sairauden henget ja kaikki sairaudet ja kivut ja kolotukset ulos Jeesuksen nimessä, halleluja. Kaikki tää kunnia Herralle. Kiitos Jeesus, sä vaikutat kaikkiin sairauksia, kaikkiin kipuihin. Teketkö
nyt siellä sairastat tällä hetkellä ja tunnette kipua, laittakaa kätenne sen paikan päälle, jossa teitä kivistää tai sattuu tai sairastat, oli se mitä vaan, niin mä sanon sydänvaivat Jeesuksen nimessä ulos, syöpä ulos Jeesuksen nimessä, saatanalliset demonit Jeesuksen nimessä ulos, kaikki raihnaisuus, kivut, niskakivut, hartiakivut, pääkivut, selkäkivut ulos Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen henkeä täyteen, halleluja. Kiitos Isä Jeesus, mä saan tähän loppua vielä lukea ihanan ja väkevän kohan Jesajasta. Amen. Luku 12 ja siihen me tällä kertaa päätetään. Eli sinä päivänä sinä sanot, minä kiitän sinua Herra, sillä sinä olit minuun vihastunut, mutta sinun vihasi asettui ja sinä lohdutit minua. Katso, Jumala on minun pelastukseni, minä olen turvassa enkä pelkää, sillä Herra, Herra on minun väkevyyteni ja ylistysvirteni. Hän tuli minulle pelastukseksi. Te saatte ilolla ammentaa vettä pelastuksen lähteistä. Ja sinä päivänä te sanotte, kiittäkää Herraa, julistakaa hänen nimeensä, tehkää hänen suuret tekonsa tiettäviksi kansain keskuudessa. Tunnustakaa, että hänen nimensä on korkea. Veisatkaa ylistystä Herralle, sillä jaloja töitä hän on tehnyt. Tulkoon ne tunnetuiksi kaikessa maassa. Huutakaa ja riemuitkaa Sionin asukkaat, sillä suuri on teidän keskellänne Israelin pyhä. Tällä kertaa tämä oli tässä, ja muuta kuin Jumalan rauhaa ja suurta siunausta. Aamen.